Kyseiset hevoset ovat upeanäköisiä arabo-friisiläisiä. Siinä Hugo Dark Piero on 8-vuotias Ruuna ja Dark Julke on 7-vuotias Tamma. Tähtäimenä on PM ja he aloittavat myös kansainvälisen uran tällä kaudella. Seurata näiden ruumien toimintaa tuonne sisään alas, niin kuin näemme tässä Jennin tekevän. Raviponi, ja taitaa vielä myös olla maailmankin nopein raviponi, ja Hessin myrskytön vauhti. Tämä valjakko on nähtävänä muuten myös moniajelutuksessa messuhallin ulkopuolella, joten siellä jokainen voi käydä tutustumassa tarkemmin hevosparivaljakosta tuo koko kultua niin paljon pienemmäksi. Kyllä pienestä koulutuksesta. Mutta hyvin työskentelee, jos miettii, että siinä äiti ja poika kyseessä, niin hyvin työskentelevät nämä ponit yhdessä. Joo, ne on pienestä naisten kilpailuista ja erityisesti maraton-osuudella. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Valjakkoajossa, joten erittäin potentiaalinen ainakin tämä 13-vuotias oripoika on. Savu tavoittelee tänä vuonna mahdollisesti poni MM:n syksyllä kanssa. Niin, eli vaikka kyseessä on Suomen pienhevonen, niin poniluokissa kilpailee. Poniluokissa mennään ihan säkäkorkeuden mukaan, eli kaikki alle 148 senttiset rotuun katsomatta ovat poneja. Samat säännöt pätevät valjakossa. Aikaa 71:47. Ben Simonsen on edustanut Suomea. 22-vuotias Tamma, annetaanpa isot aplodit, ei uskoitu. Upea näkyy. Tässä siis eilisen kesän kovimman